No niin, hyvää iltapäivää, hyvä herrasväki. Mennään seuraavana aiheeseen Big Data. Ja tosiaan Heikki Paananen Eleniasta. Aihe on kieltämättä aika haastava introta sisään, koska puhutaan isosta asiasta. Ja mennäänkin sitten suoraan touhuun, että päästään sieltä ihan konkretiaakin kertomaan. Eli itse olen ainakin henkilökohtaisesti kuullut Big Datasta puhuttavan aika monella eri termillä. Eli se on mediaseksikäs sana, se on kokenut inflaation ja kaikkea muuta siltä väliltä. Ja mitä tämä itse asiassa tämmöinen Big Data pitää sisällään? Onko se joku iso tietokanta kenties? Onko se jotain prosessidataa, mitä me tuotetaan koko ajan, esimerkiksi verkkoyhtiöissä? Koko ajan on sähköt päällä, käyttötoiminta pyörii. Vai kenties jotain ulkopuolisten viranomaisten tai joidenkin muiden tuottamaa dataa. Todennäköisesti se on kaikkea sitä. Ja mikä tähän Big Dataan liittyy, niin se voi olla se, että se antaa meille lisää vastauksia. Vastauksia niihin kysymyksiin, mitä me tehdään päivittäin, esimerkiksi käyttötoiminnassa, päivittäin, mitä me tehdään kunnossapidossa, tai sitten vaikka pitkällä aikavälillä, mitä me tehdään, kun mietitään investointia, mietitään kysynnän joustoa, jotain muuta vastaavaa. Eli tämän Big Datan ideana pitää ehdottomasti olla se, että se antaa meille valistuneemman päätöksenteon. Sen päätöksen voi toki tehdä vaikka kone, tai sitten sen tekee ihminen tai joku muu. Ja tosiaan verkkoyhtiön vinkkelistä lähdin miettimään niitä tasoja, tosin lyhyesti jo äsken kuvasinkin, eli missä tätä Big Dataa tarvitaan ja sitä kautta näitä ICT-ratkaisuja, jotka jauhaa tästä datasta meille tuloksia. Ja ensimmäinen taso on hyvin helppo sanoa, se on se päivittäinen tekeminen, se jatkuva käyttötoiminta. Meillä on koko ajan tuolla verkossa kuormitusta, meillä koko ajan sitä käytetään, asiakkaille jaetaan energiaa. Koko ajan kulutuskäyrät muuttuu tai siellä tapahtuu vikoja. Eli datan avulla me tarvitaan niihin tilanteisiin nopeita päättelyitä, nopeita vastauksia. Ei ole aikaa miettiä syvällisesti juttuja. Palaan kohta tuohon, minkä tyyppisiä esimerkkejä esimerkiksi käyttötoimintaan tästä voitaisiin antaa. Sitten tulee mieleen seuraavana lähtökohtana edelleenkin verkkoyhtiövinkkelistä, niin kunnossapitotoiminta. Ja siellä vasta puhutaankin suurista määristä aineistoa. Esimerkkinä voisin sanoa, että meidän tapauksessa puhutaan vuosittain melkein 1 miljoonasta tarkastustulosrivistä. Siinä on mun mielestä aika paljon Big Dataa. Sitä jauhetaan eri lailla erilaisiin tarpeisiin. Ja sitten on se oleellinen asia, eli investoinnit ja päätökset tulevaisuuteen. Siellä se yhdistettynä tulee toisaalta tiedon määrä, mutta myös milloin se on validia tai milloin sen tulisi olla validia. Eli hyvin useita erilaisia variaatioita löytyy sinnekin suuntaan. Ja kun päästään vaikkapa esimerkkinä nyt sellainen esimerkki, että mennään hyvin yksinkertaisiin asioihin. Vaikkapa monelle maaseutuverkkoyhtiölle tuttu asia, raivaus. Milloin tulisi raivata? Perinteisesti raivausta tehdään aikaperusteisesti. Sanotaan nyt vaikkapa 6 vuoden välein. Entäs kun meillä on aika vahva metsäteollisuus, joka tietää hyvin, milloin puusto kasvaa tai missä päin se kasvaa, kuinka nopeasti. Meillä on välineitä, kuten esimerkiksi nyt ymmärtääkseni koko eteläinen Suomi, varmaan Pohjois-Suomikin, niin on laserkeilattu, tehty metsäinventaariot. Luulisi olevan kohtuuhyvä datamäärä esimerkiksi sille pohjalle, että arvioidaan, kuinka usein meidän tulee missäkin päin raivata. Eli se välttämättä se 6 vuotta ei olekaan kaikkialla oikea aika. Me tehdään liian aikaisin raivausta jossain tai jossain teemme liian myöhään. Tähän voi tämmöinen datanmurskaus auttaa aika paljon ja antaa vastauksia. Mutta onko se niin, että esimerkiksi Elenia tekee sen itse? Ei todellakaan, ei meillä ole resursseja sellaiseen. Jolloin yksi asia ja osa tätä Big Dataa on se,
että eri osapuolien pitää antaa se materiaalinsa käyttöön jollekin toiselle tai kolmannelle osapuolelle, koska se osaaminen voi olla jossain muualla sen parhaan tuloksen saavuttamiseksi. Ja varmasti se yksi iso asia, mikä tähän big dataan liittyy, on se tunnistaa sieltä pohjattomasta datamäärästä ne tehokkuutta ja parempaa palvelua tarkoittava data ja tulokset. Ja meillähän se toki tarkoittaa sitä, että me hyödynnetään sitä dataa, joka parantaa loppuasiakkaalle tarjottavaa palvelua. Sitten mä lupasin jotain konkretiaa, ja tässä on nyt sitten muutama keissi niitä näin lyhyesti läpikäytynä, jotka avaa teille toivottavasti sitä, että mitä se big data voi tarkoittaa ja mitkä siellä on sitten ne ICT-ratkaisut takana. Esimerkkinä voi olla semmoinen, muistatte varmasti tässä muutama vuosi sitten oli aika suuri joulumyrsky joulun aikaan, niin sanottu Tapanin ja Hannunpäivän myrskyt. Sitä eri verkkoyhtiöt arvioi, palveluntuottajat, urakoitsijat arvioi, että kuinkahan suuri tämä on, mitenköhän tähän pitäisi varautua. Niin esimerkiksi Ilmatieteen laitoksella on valtava määrä säädataa. Se kun yhdistetään verkkoyhtiöiden vikatilastoihin, voidaan saada yhdistelmä ja tulos, että milloin tämä myrsky itse asiassa onkin todella vakava. Onko tuulen suunnalla vaikutusta? Onko keliolosuhteilla vaikutusta? Nollakeli, maasula vai jäässä, lehtipuussa? Hirveän paljon kysymyksiä, ja kun vähän jauhetaan, niin saadaan todennäköisesti vähän järkevämpiä vastauksia. No, raivaustarpeen viittasinkin jo. Se on ihan selvä, jopa niin sanotusti business caseiksi jalostettava asia. Yhtenä, mikä tulee nyt tuolla sitten kohtapuoliin vähän tarkempaankin käsittelyyn, liittyy näihin vikatilanteiden yhteydessä saatavaan dataan ja niistä tehtäviin analyyseihin, esimerkiksi verkon kytkinlaitteen kunnossapitotarpeet. Taikka se, toimiko se suojaus siinä vikatilanteessa oikein, tulisiko jotain tehdä. Ei pelkästään korjata vikaa, vaan tulkitaan se koko vikatapahtuma. Sitten toinen hyvä esimerkki, mikä nousee esiin siellä postereissa, niin on vaikkapa kameravalvontatiedon hyödyntäminen myös kunnossapitopäätöksiin. Hyvin äkkiä mielletään, että kameravalvonta on sitä turvallisuuden, työturvallisuuden tai materiaaliturvallisuuden valvontaa. Onko varkaita, meinaako joku syttyä palamaan, mutta pitäisikö esimerkiksi tehdä vähän hienojakoisempaakin analysointia esimerkiksi siitä, että onko siellä joku komponentti, pinnat, vaikkapa sähköverkossa puhutaan tämmöisistä katkaisijoista, niin onko siellä ne kosketin pinnat kuluneet? Tulisiko jotain tehdä? Mennään hyvinkin syvällisiin mahdollisuuksiin, koska data sen tarjoaa. Taikka yksi asia, mikä tässä ei ole esillä, mikä tulee taas tuolla postereissa esille, on tietoliikenneverkkojen tila ja miten varmistetaan, että tietoliikenneverkot pysyy yllä. Ja sehän, jos joku on hurja määrä erilaista dataa löytyy Suomesta. Ja sitten päästään sinne pitkän tähtäimen tekemiseen, niin kun kaikkea tätä dataa yhdistetään, käyttötoimintadataa, kunnossapitodataa, erilaisia asioita, mitä verkosta saadaan, vaikkapa se yli 400 000 AMR-mittarin dataa, mitä meilläkin on, niin voidaan saada tämmöisiä optimointimoottoreita aikaiseksi, jolla tehdään oikeita investointipäätöksiä oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan. Eli oikeastaan tämä intro oli sitä, että mahdollisuuksia on aivan hervottomasti. On vaan osattava löytää ne oikea data, oikeat kysymykset, oikeat kumppanit tekemiselle, niin parempia päätöksiä tehdään tulevaisuudessa. Mulla ei ollut muuta. Meillä on varmaan tullut lisää. Niin, tosiaan Big Data on nyt äärimmäisen kiihkeä ja kiihottava aihe myöskin muualla kuin tämän huoneen ulkopuolella. Mitäs nyt tästä vikatiedoista saadaan muuta
kehrättyä kuin vain pelkästään tietoa siitä, että jotain on tapahtunut? No, tässä on nyt oikeastaan otettu kahden tyyppistä analysointia, että toinen on se, mikä tuolla aikaisemminkin tuli esille, se vian etäisyyden laskenta, niin sitä hyödynnetty täällä. Ja sitten uutena on tullut semmoinen, että suojauksen toiminta-ajan analysointi, eli kun sähköasemalla suojalaitteille on aseteltu joku tietty toiminta-aika, niin tutkitaan sitä vikatallenteista, että miten se on käytännössä vikatilanteessa toiminut suhteessa niihin asetettuihin aikoihin, joten voidaan päästä selville, että onko joku laite kenties vikaantumassa tai aseteltu väärin tai muuta vastaavaa. Miten valtavista tietomääristä tässä nyt puhutaan? Puhutaankin niin kuin tuhansista gigoista ja teroista ja muista vastaavista. No, toistaiseksi ei olla menty niin suuriin, mutta tietysti tarkoituksena on siirtyä nimenomaan sinne, että ollaan nyt puhuttu semmoisesta muutamasta tuhannesta häiriötallenteesta, jota on analysoitu tässä pilotissa. Ja minkälaisia haasteita tällaisessa tutkimuksessa ja analyysissä on? No tietysti semmoiset löyhät standardit niin aiheuttaa aika paljon sitä, että eri yhtiöt voi konfiguroida asioita eri tavalla, jolloin täytyy todella ottaa huomioon, että kaikkialla ei olekaan kaikki tieto samalla lailla saatavissa, ja sitten toisaalta tähän tarkoitukseen voidaan kehittää sitten jonkin sortin konfigurointityökaluja, jotka mahdollistaa tällaisten asioiden huomioon ottamisen tässä tilanteessa. Eli onko näin, että te olette ensin saanut tehdä työkaluja, jotta te saatte itsellenne työkaluja? Ei nyt aivan, mutta vähän siihen suuntaan. Mitäs konkreettista hyötyä olette tällä toiminnalla saavuttaneet? No, ideana esim. Tässä järjestelmässä on se, että voidaan tehdä semmoisia, korvata tavallaan verkkoyhtiöiden tekemiä koeistusraportteja, eli sen sijaan, että ne käy 3 vuoden välein koeistamassa niitä laitteita, niin me käytetäänkin hyväksi jo sellaista dataa, mitä niillä on jo, ja josta tehdään se varsinainen analyysi. Tavallaan vähennetään sellaista työmäärää ja automatisoidaan prosesseja. Kiitoksia Ville Jokela ja kunnon aplodit nyt hänelle. Sitten Jussi Haapola Oulun yliopistosta avaa meille, mitä tarkoittaa vikasietoinen sensoriverkkokommunikaatio älykkäisiin sähköverkkoihin. Eli yleisesti käytetään mobiilikommunikaatiota tällä hetkellä älyanturointiin. Se perustuu monesti GPRS, eli toisen sukupolven mobiiliteknologiaan. Myös paljon käytetään 3. sukupolven mobiiliteknologioita, ja nyt viime aikoina 4G LTE on tullut yleiseksi ja tulee yleistymään myös älymittaroinnissa. On kuitenkin tapauksia, jossa mobiiliverkko pettää, eli käytännössä tukiasemaan tulee ongelma. Se voi olla laitevika, se voi olla jäätä antennin päällä, joka ratkaisevasti vaimentaa kommunikaatiota, että linkki häviää, tai sitten sähkökatkon jälkeen jossakin vaiheessa akut loppuu. Ja kuitenkin tämmöisessä kysynnän jousto- tai älymittaroinnissa pitäisi pyrkiä sillä osalta verkkoa, jossa on olemassa sähköt, niin saamaan tätä tietoa. Ja käyttämällä tänä päivänä anturiteknologiaa pystytään luomaan monihyppyverkkoja, jolla aina saavutetaan jokin toimiva tukiasema, että saadaan tarpeeksi luotettavasti, tarpeeksi pienellä viiveellä dataa eteenpäin. Onko tästä jotain käytännön esimerkkejä siitä, että vikasietoisuutta on saatu lisättyä tai ainakin laskelmia siitä, että minkä verran se tilanne voi parantua? No yleisesti kun yhteystukiasema on esimerkiksi LTE-kommunikaatiolla, niin noin 99,9% paketeista pystytään lähettämään perille. Nyt jos tukiasema kaatuu, se tippuu 0%. Nyt kun käytetään monihyppyä, niin saavutetaan aika vaikeissakin kysynnän joustotilanteissa jopa 99% perille saantotodennäköisyys alle 200 millisekunnin viiveellä. Tämä on niin vaikuttavaa, että vetää sanattomaksi, mutta se täytyy vielä kysyä, että kerro meille maallikoille vielä tässä lyhyesti loppuun, että mikä on monihyppy? Monihyppy on tekniikka, jossa anturisolmut kommunikoivat keskenään, ja koska
yksittäisen Antori-solmun lähetysteho ei riitä kommunikoimaan tarpeeksi pitkälle, niin Antori-solmu lähettää paketin toiselle, joka lähettää sen kolmannelle, joka lähettää sen neljännelle. Ja neljäs solmu on yhteydessä tukiasemaan ja pystyy lähettämään datan eteenpäin. Kiitoksia. Nyt olen viisastunut, enkä luule, että kyseessä on kolmiloikka. Aplodit Jussi Haapolalle ja hänen tiimilleen. Meillä on kolmantena posteena tässä Big Data-osastossa sähköverkon valvonnan tehostaminen ja turvallisuus. Mitäs tämä Erkki Viitala pitää sisällään? No, tähän liittyy tämmöisen niin tilannetietoisuuteen ja tämähän on medialle tuli kuuluisaksi tuossa, kun myrskyt oli, kun sähköt oli poikki useamman päivää ja sitten se on tarina sinänsä ja siihen yliopisto on tehnyt paljon työtä, mutta se osuus, mikä nyt tässä on esitteellä on se, että tuolla sähköyhtiöllä on sähköverkossa, sähköasemilla on paljon asettia, joka on hyvin arvokasta ja siellä sitten myös käy ihmisiä tekemässä töitä, niin miten tämmöisen asetin turvaaminen ja sitten ne henkilöiden työskentelyolosuhteiden turvaaminen, niin se oli semmoinen niin tutkimus- ja selvitys- ja demoiluaihe ja johti sitten tähän kokeiluun, mitä nyt tässä voi katsoa, niin eli mallinnettiin tämmöinen 3-ulotteinen malli sähköasemasta ja sinne asennettiin erilaisia tämmöisiä aistimia ja sensoreita, jotka tunnistaa liikettä, lähestymistä, tärinää, tämmöistä saapumista ja sitten se, että milloin on tullut asemalle ja sitten sytyttelee valoja ja antaa hälytyksiä. Ja tämän perusteella sitten ollaan sähköyhtiö Elenian kanssa sitten iteroitu, että minkälainen olisi sitten sellainen sopiva setti, josta voi lähteä sitten liikkeelle, että onko sitten tämmöinen niin kulunvalvonta ja sitten tämmöinen liiketunnistin valojen sytytys ja muu, joka on semmoinen helppo lähestymistapa tässä, eli tuon tyyppistä, että onko muuta tämmöistä tarkentavaa kysyttävää? Eli siis ensisijaisesti kysymys on siis siitä, että ihmisten turvallisuus taataan myöskin kaikkein vaikeimmissa olosuhteissa ja myöskin niiden, jotka korjaavat näitä vikoja. Kyllä joo, eli tämä auttaa siihen, että täällä voi sitten vaikka yksi ihminen työskennellä, että voidaan ohjata sitten myöskin, koska voidaan kameralla katsoa, missä liikkuu ja sanoa, että tuolla nyt on turvatonta liikkua tai sun asennusoikeudet ei riitä tuohon, jos sinne nyt sellaisia tulee tai muuten, niin tämä on yksi sellainen tärkeä näkökanta. Vaikka Suomessa nyt ei tällaisia niin turvallisuusuhkia ole ollutkaan, mutta tämä on kansainväliselle markkinoille tarkoitettu, niin jossainhan valvotaan konepistoolien kanssa sähköasemaa. Ja vaikka olemmekin tätä automatisoineet, tätä verkon turvallisuutta, ja tässä on kuultu montakin erittäin kiinnostavaa näkyä siitä, että millä tavalla siinä edistytään vielä entisestään, niin aina kuitenkin tapahtuu niitä tilanteissa, joissa myös ihmisiä tarvitaan, että sitä ei pidä unohtaa. Kiitoksia oikein paljon ja raikuvat aplodit.